Toivottavasti ovet avautuivat tuolla päädyssä, joka tarkoittaa sitä, että tervetuloa tänne Ypäjän hevosopiston avoimien ovien päivään. Avoimien ovien tarkoituksena nimensä mukaisesti on avata ovet teille, hyvä yleisö, tulla tutustumaan koulutuksen arkeen ja hevosopiston toimintaan ylipäätään. Ja ihan pieni hetki, jos maltatte siellä päädyssä vielä odottaa, ennen sisääntuloa saadaan viimeiset ihmiset tänne vielä istumaan paikoilleen. Avoimet ovet ovat perinteisesti alkaneet näytöksellä, jolla se tietenkin alkaa myöskin tänäkin vuonna. Ja tämän näytöksen ovat suunnitelleet ja sen ovat toteuttaneet niin opiskelijat, opettajat kuin henkilökunta ylipäätään. Ja tämän 2016 avoimien ovien tapahtuman avaa meidän toimitusjohtajamme Petri Meller tervetuliaispuheella. No niin, tervetuloa tänne hevosopiston avoimiin oviin. Ja muutama tämmöinen, ajattelin tässä alussa kertoo muutaman faktan hevosalasta teille. Teillä varmasti joukossa on useita nuoria, jotka miettii, että onko tämä hevosala tulevaisuuden ala ja löytyisikö tästä ammattia. Eli tällä hetkellä hevosala on erittäin mielenkiintoinen. Hevost on tietenkin ihania, niin kuin näkyy tästä valmistakin, joka menee tuonne, vaikka ei kuulemma suostu seisontoon paikalla. Mutta hevosala kehittyy tällä hetkellä ja kasvaa. Hippoliksen hevosalan osaamiskeskuksen viime keväänä tehdyn selvityksen mukaan vuonna 2030 meillä on jo 90 000 hevosta Suomessa. Tällöin hevosala työllistää yli 20 000 ammattilaista suoraan, ottamatta tietenkin kantaa siihen paljon välillisesti, mutta puhutaan sitten jo varmasti liki 100 000 työntekijästä, jotka tekee töitä hevosalalle tavalla tai toisella. Samaan aikaan harrastajamäärät kasvaa sekä raviajopuolella että ratsastuspuolella ja on arvioitu, että 2030 meitä hevosalan harrastajia olisi jo noin 600 000. Ja tässä luvussa ei ole mukana ne, jotka aktiivisesti totopelejä pelaa, vaan suoraan harrastavat hevosalla. Ja jo tänä päivänä hevosalalle muodostuu yli 450 uutta työpaikkaa joka vuosi. Ja kun siihen suhteutetaan hevosalalla olevat aloituspaikat koulutukseen, joita on noin 300, niin tarkoittaa se, että käytännössä kun opiskelee aktiivisesti, hankkii hyvän ammatin itselleen sieltä ja on alasta kiinnostunut, niin voi melkein sanoa, että varmasti se työpaikkakin sieltä löytyy. Meillä hevosopistolla voi kouluttautua käytännössä kaikkiin näihin 450 vapaaseen työpaikkaa, mitä vuosittain alalle tulee. Meillä voi suuntautua muun muassa remonttiratsastajaksi, ravihevosen hoitajaksi, hevoskasvatukseen, kengittäjäksi. Jos vielä lisätään tähän ammattitutkinnot, puhutaan hevosen valmentajista, ratsuttajista, hevoshieroista, valjassepistä, muutamia ammattinimikkeitä mainitakseen. Eikä pidä tietenkään unohtaa, me ollaan täällä lämpimässä niin sanotussa kouluratsastusmaneesissa meidän ratsastuksen opettajakoulutusta ja siitä vielä jatkoa masterinopettajaksi. Tällä hetkellä hevosopisto on selkeästi ykköspaikka, kun mietitään mihin nuoret haluaa opiskelemaan. 2015 yhteishaussa alalle haki ensisijaisesti 307 hakijaa. Näistä 152 haki ensisijaisesti Ypäjälle. Me otettiin sisään 72 opiskelijaa, eli 47% hakijoista
pääset tänne sisään. Se on kuitenkin tällä hetkellä ammatillisessa koulutuksessa aika tiukka luku, eli pitää kyllä olla kohtuu hyvät paperit ja hyvin suoriutua soveltuvuuskokeista, että tänne pääsee, mutta siitä huolimatta kannattaa yrittää. Koulutuksen taso, täällä on sitä luokkaa, että niin kuin mainitsin, että työpaikkoja löytyy ja kun täältä valmistuu, niin kyllä käytännössä töihinkin sitten pääsee. Se, että miksi hevosopisto on sitten niin ylivoimainen paikka hevosalan oppilaitosten keskiössä, siihen on monta syytä. Yksi, eikä vähäpätöisen, on tietenkin laadukas opetus, joka takaa meidän hyvin koulutetut opettajat. Muun muassa kaksi maajoukkuetason valmentajaa kuuluu meidän opettajajoukkoon. Sitten tämä mahdollisuus täällä osallistua ja seurata muutenkin huipputason tapahtumia valmennusta. Jos ajatellaan niitä valmentajia, ketä meillä vuositasolla käy, niin muutamia mainitakseni. Meidän estepuolen maajoukkueen valmentaja Kodinio on Saksasta, heidän olympiavalmennuskeskuksen pääopettaja Markus Saarman, Richard White ja Kiira Tjyrklund ja viimeisimpänä nyt olipäivien aikaan Warwick McLean. Ja pitkä on lista maailman huipulta. Ja kun siihen ajatellaan vielä kaikki ne muut hienot tapahtumat, mitä meillä kesän aikana on, Suomenratsojen kuninkaallista, nuorten hevosten festivaali ja tulevana kesänä Winterby, joka on samalla myös juniorien nuorten oliratsit ja pohjoismaiden mestaruuskisa. Päivämääränä 29.6.–3.7. Kaikille nyt sinne kalenteriin ja takaraivoon mieleen, että tervetuloa seuraa tulevia huippuratsastajia. Nyt kun meillä on avoimet ovet täällä, niin vieraankaan eri paikoissa, tutustukaa mitä meillä täällä on. Käykää nauttimassa meidän luokaloiden antimista. Kyselkää henkilökunnalta, että suurimmalla osalla on varmasti jonkunnäköistä liiviä tai takkia päällä, missä lukee hevosopisto, niin kyselkää heiltä kaikista asioista. Jos ajatellaan henkilökohtaisesti, missä tykkään vierailla säännöllisesti meidän kakkostallissa katsomassa pikkuvarsoja, joskin ne nyt ilmeisesti tänään esiintyy täällä jossain vaiheessa. Eli nauttikaa päivästä kanssamme. Vielä kerran tervetuloa hevosopiston avoimille ovien päivään. Kiitos. Kiitos Petri ja kiitos myös erityisesti Suomen hevosruuna Valvi ja Valvia ohjastava raviopettaja Simo Palomar. Ja näin virallisen osuuden päätyttyä pääsemme tähän varsinaiseen näytökseen. Ja aloitamme tällä kertaa siten, että ensimmäisenä meille esittäytyy hevosopiston ravitalli, eli talli numero 1. Talli täällä on nimetty tai numeroitu oikeastaan sen mukaan, miten ne on rakennettu. Eli talli numero 1 on meidän talleista vanhin ja siitä eteenpäin, kun mennään, tulee kakkostalli, kolmostalli ja sitten täällä nelostalli ja uusimpana vitostalli. Eli aika looginen ajatus tässä numerointissa on. Ja sieltä pitäisikin pikkuhiljaa saapua paikalle. Vielä siellä takkia laitetaan tai riisutaan, mutta pieni hetki, niin saadaan mukaan tänne ravihevoset. Ja todella hevosista meillä on mukana täällä ypä ja ilmestyvä. Rattailla ammattivalmentaja Ilkka Korpi, takana ypä ja illeri. Rattailla hevosenhoitaja Mirva Puranen. Ja tänne areenalla tulee puhumaan teille ravisuuntautunut opiskelija Anmari Hamberg. Ja tämän esityksen jälkeen kello 13 ykköstallilla on esillä hevosopiston kimppavarsa ypä ja keva ja hieronta näytös. Mutta ole hyvä, Anni. Moi. Olen Anmari Hamberg ja suoritan kolmoistutkintoani 3. vuotta. Kolmoistutkintoon kuuluu koko lukion oppimäärä, eli yhteensä 75 lukiokurssia ja ammattiopinnot, eli hevosopiston ammatillinen oppimäärä. Olen suuntautunut ravihevosen hoitamiseen ja valmentamiseen,
joka oli itsestään selvää jo tänne opiskelemaan hakiessani. Koulu ja eskeratsastus, kun eivät koskaan ole olleet vahvimpia taitojani, ja perheellä on ollut aina pari ravuria. Ilkka Korven valmennushallissa sovelletaan järjestelmää, jossa me oppilaat hoidamme yhdessä jonkun työntekijän kanssa hänen passihevosiaan. Olen toiminut Mirva Purasen, tosiaan Hinderin kärryillä, opiskelijahoitajana ja päässyt hoitamaan näitä kahta nuorta lahjakkuutta. Ypäjää Villeriä ja Ypäjää Ilmistyvää. Hevoset tekivät kovan kauden ennen tauolle jäämistä ja osallistuivat moniin nelivuotiskauden huippulähtöihin. Illeri on voittanut urallaan kerran ja voittosummaksi on kertynyt tähän mennessä 21 900 euroa. Sekä tasoitusajot että ryhmäajot eli autolähdön ennätykset 26.8 osoittavat Tamman olevan Suomen parhaita ikäluokassaan. Ypä ja Illerihan pitäisi tasoitusajon Suomen ennätystä hallussaan, mikäli se olisi juuri tasoitusajon ennätysjuoksunsa voittanut. Ypä ja Ilmestyvä ei kilpasiskolleen ja parhaalle kaverilleen ennätyksen puolesta häviä, sillä Tamman ennätys on 27.1. Kilpailemisen paljon muunkin ottava Ilmestyvä on tienannut lähes 10 000 euroa. Tammat tekevät kaiken yhdessä. Tarhaavat, treenaavat ja näemmä myös kilpailevat. Molemmat Tammat ovat osallistuneet esimerkiksi Oulu Expressiin, Pikkupelimanniin, Satakunta-ajoon, Pikkuprinssiin ja Suomen hevosten kriteriumiin. Kriterium oli meidän tallillemme juhlaa, sillä Illeri suoriutui hienosti kolmanneksi ja Ilmestyvä kuudenneksi. Molemmat hevoset juoksivat hyvin ja käyttäytyivät mitä parhaiten kilpailupaikalla, vaikka lämmityksen pitikin valjastaa rekassa. Sain tarvittaessa ohjausta ja pääsin kokemaan, miltä suuri ravijuhla osanottajan hoitajan näkökulmasta tuntuu. Päivän aikana kohdattiin niin jännitystä kuin stressiäkin sekä lopulta helpotusta ja onnellisuutta. Eikä se kotimatkakaan enää pitkältä tuntunut. Aina yhtä positiivinen Mirva on osuvasti sanonut, kyllä on hienoa, kun on näin upeita hevosia työkavereina, joiden kanssa työskennellä. Tänä vuonna on Tammojen olisi tarkoitus jatkaa lupaavasti alkanutta kilpakautta. Ilkka Korpi, miten Tammojen talvitauko on sujunut ja mikä on tämän vuoden suunnitelma? No, talvikausi on sujunut tosi hyvin ja nämä on nyt ollut peruskuntokaudella mennyt pitkää lenkkiä ja vielä oikein kovaa näillä ajettu, mutta tarkoitus olisi tuossa maaliskuun loppupuolella ruveta kilpailemaan ja siinä on sitten näitä kaikkea isompia kisoja. Varmaan Satakunta seniorista aloitetaan tuossa huhtikuulla ainakin nämä isommat lähdöt, että koetaan ajaa yksi startti ennen sitä molemmilla. Ja pääpainohan on tietenkin sitten syksyssä, että siellä on Villimiehen Tamman kisat, missä on isot palkinnot ja derbyt ja sellaiset, että kyllä niin isompia lähtöjä tänä vuonna tähdätään. Kiitos. Ja onnea ensi kauteen. Ja näin, hyvä yleisö, ja teidän edessänne vielä Ypä ja Ilmestyvä, Ilkka Korpi, Ypä ja Illeri, Mirva Puranen. Ja nämä upeat 5-vuotiaat Tammat ovat ykköstallissa myöskin tämän esityksen jälkeen näytillä. Ja sittenpä siirrymme tunnelmasta toiseen. Mitäpä olisi avoimien ovien esitys ja näytös ilman varsojen valloittava esitys? No ei ole mitään. Ja täältähän he taas tulevat. Etenne saapuvat varsat ovat viime keväänä syntynyttä Ypä- ja M-ikäluokkaa. Siittolanmäellä kaikki samana vuonna syntyneet varsat nimetään samalla alkukirjaimella. Varsoja teille esittävät hevoskasvatukseen suuntautuneet opiskelijat. Varsat saapuvat numerojärjestyksessä ja jokaisella varsalla on riimussa oma numero, joka löytyy myös karsinan ovesta kakkostallista. Tervetuloa tutustumaan kakkostalliin siis tämän näytöksen jälkeen. Numerolla 1 on Suomen hevoskori Ypä ja Maestro. Numerolla 2 Suomen hevoskori Ypä ja Mestari. Numero 3 Suomen hevoskori Ypä ja Menevä. Numerolla 4 puoliveri Ori Pietu, varsan on kasvattanut ja sen omistaa Virve Hirvonen. Numero 5 on Suomen hevostamma Ypä ja Missi, ehkä nimi on ennen. Numero 6 Suomen hevostamma Ypä ja Molla,
numero 7, Suomen hevostamma, ypäjä malli. Meillä on malli ja missi. Tästä voisi katsoa, että ovatko he nimensä veroisia. Sen numerolla 7, Suomen hevostamma, ypäjä manta. Numerolla 9, lämmimeritamma, ypäjä moma. Ja numerolla 10, Suomen hevostamma, ypäjä murmu. Ja tämähän on se jännittävin hetki tässä näytöksessä. Maari, oletteko valmiita? Kasvatuslinjan opettajilla oli vähän huoli, että noinkohan nämä täällä yleisö edessä liikkuu nämä pienet, mutta näyttää ihan liikkuvan. Varsinainen opettaminen on tärkeä osa hevosopiston opiskelijoiden koulutusta. Siinä oppii mitä parhaimmalla tavalla ymmärtämään hevosta, lukemaan sen aikomuksia ja opiskelijat pääsevät jo aikaisessa vaiheessa huomaamaan eroja hevosten luonteessa, oppivaisuudessa ja yhteistyöhalukkuudessa. Tavoitteena on opettaa opiskelijoille turvallinen tapa toimia varsojen ja nuorten hevosten kanssa. Samalla annetaan varsoille kaikki mahdollisuudet kehittyä laadukkaiksi suoritushevosiksi. Ja kasvatuslinjan opettamisesta ja suuntautumisen opettamisesta pääsääntöisesti vastaa opettaja Maarit Lahtinen, kakkostallin tallimestari Annika Kallio ja näyttääpä siellä mukana hääräävän meidän virkaa tekevä rehtori Kaisa Kähökin. Ja näyttäisi siltä, että kaikki varsat ovat kiinni
Ja sieltä opettajien johdolla vielä numerojärjestyksessä ja hyvinkin jo kesytettyinähän nämä täällä kävelevät ulos. Eli nyt voitte vielä tämän äskeisen riemastuttavan esityksen seurauksena bongata numeron, että mikä näistä varsoista miellyttää eniten ja voi käydä sitten siellä kakkostallissa näihin varsoihin tutustumassa tämän esityksen jälkeen. Tuolta eteisestä saitte mukaan ne käsiohjelmat, joihin on printattu kartta, ja kartasta löytyy tosiaan erilaiset tallit. Ne on numeroituina sinne ja tosiaan nämä varsat löytyvät sieltä tallista myös. Numerot on riimussa ja sama numero löytyy myös tämän hevosen karsinan ovesta. Kiitos vielä kerran. Varsat, tulevaisuuden lupaukset, kasvatuslinjan opiskelijat ja opettajat. Ja tämä uploadeihin tottuminenhan on vielä tämmöistä opettamista myöskin ja opettamisen tottumista. Tosiaan käsiohjelma on täällä teille hyvää informaatiota, mitä meillä tänä päivänä on tarjolla täällä Hevosopiston avoimien ovien päivässä. Ja tätähän löytyy erilaisia esityksiä, tietoiskuja, opintojen tietoiskuja yhteyshausta auditoriossa kello 12.30 ja 14.15. Hevossairaalassa muun muassa hampaiden raskausdemo kello 13, jos haluatte vähän käydä katsomassa, että minkälainen on hevosen hammaslääkäri, niin sieltä se sitten löytyy. Mutta muutaman vuoden ajan on Hevosopistolla suoritettu äänestys. Vuoden opetushevosesta. Äänestysoikeus on opiskelijoilla ja henkilökunnalla. Vuoden 2016 opetushevonen on Ruuna, Suomen hevosruuna, jonka työmoraali on vertaansa vailla. Tämä luottoratsu on opettanut lukuisia ratsastuksen ohjaaja-opiskelijoita niin este-, koulu- kuin kenttäratsastuksessa. Tällä hevosella on satoja startteja kaikissa lajeissa kymmenien eri ratsastajien kanssa. Kilpailujen lisäksi tämä hevonen on ollut mukana lukuisissa esityksissä ja hevossoussa aina Ruotsin Flyingään myöten. Hyvä yleisö, tämä monitoimi hevonen on magia. Magiaa teille tässä esittää meidän virkaa tekevä rehtorimme Kaisa Kähö. Ja hevoselle mieluisan palkinnon ojentaa meidän johtava ratsastuksen opettaja, masteropettaja Anu Korppo. Magia ei huomannut, että siellä havujen keskellä oli myös porkkana, että havu maistuu nyt jotenkin paremmalta. Ratsastuksen opettajien keskuudessahan tämä hevonen on vertaansa vailla. Ylisanat ja adjektiivit loppuvat kyllä kun pitäisi miettiä kaikki superlatiivit, mitkä tästä löytyy, niin kaikki on käytössä. Et jos huippuopetushevosta pitää hakea, niin tässä sellainen kyllä on. Ja tämä hevonen on kasvatettu täällä Siittolamäellä ja elänyt täällä niin kuin varsasta saakka tottunut tähän talon toimiin ja ottanut työnsä kyllä vakavasti. Ja maltillinen kunniakierros, olkaa hyvä.
hevoselle loimennon lahjoittanut veljekset Wahlstedt. Kiitos siis myös heille. Hevosopiston ratsastuskoulu toimii ratsastuksen ohjaajalinjan opetusratsastuskouluna ja tämä ratsastuskoulu on Suomen Ratsastajaliiton hyväksymä laatutalli. Ratsastuskoulun opetuksesta ja sen suunnittelusta vastaavat master-ratsastuksen opettaja, ammattivalmentaja Anni Korpo ja ratsastuksen opettaja Marjo Mettala apunaan ratsastuksen opettajaksi opiskeleva ratsastuksen ohjaaja Saana Vepseläinen. Ratsastuksen ohjaaja ja hevosharrasteohjaaja opiskelijoiden tutustuminen ratsastuskoulun maailmaan alkaa samoin kuin ratsastuskoululaisenkin, eli tenavatunneilta. Opiskelijat toimivat tallissa ja tunneilla lasten apuna ja näin varmistavat jokaiselle aloittelevalle ratsastajalle turvallisen alun ratsastusharrastuksen parissa. Tenavatunneilla oppiminen tapahtuu leikin ja mukavan yhdessäolon kautta. Jokaiseen tenavatuntiin sisältyy myös teoriaopetusta, jotta hyvät hevostaidot opittaisiin pienestä pitäen. Tätä tenavatuntia tässä on opettamassa Kroi 16 linjan opiskelija Heidi Tauriainen tässä keskellä. Ratsastamassa ovat hevosenhoitaja vuonna 2013 aloittaneet hevosharrasteohjaajaksi suuntautuvat opiskelijat Liisa Taipiainen tuolla Patun selässä ja Laura Vinkkilä Sulokonin selässä. Avustajina tässä toimivat Erika Lindfors, Iina Torkkeli ja Oona Saarenpää. Tenavatunneilta edetään alkeiskurssille ja alkeiskurssilta normaalisti jatkokursseille. Tämän jälkeen ratsastusta voi jatkaa yleisryhmässä, jossa harjoitellaan monipuolisesti ratsastusta sekä koulu- että estetunneilla. Lisäksi tarjolla on ryhmiä, joissa keskitytään vain kouluratsastukseen sekä esteratsastukseen painottunut talentryhmä. Kesäkaudella ratsastetaan myös maastossa ja kokeneemmat ratsastajat pääsevät myös maastoestetunneille. Normaalituntien lisäksi kesällä järjestetään myös kesäleirejä. Kouluratsastusta tässä näytöksessä opettaa Kroi 16 ryhmän opiskelija Sofia Sevun tuossa oranssissa liivissään. Ratsastamassa saman ryhmän opiskelijat Sanna Eeva tuolla Parpin selässä. Ja mainittakoon, että Parpi eli Parpara on ypä- ja kunnan hevonen, eli ihan niin kuin kunnan työntekijä. Ja toisena ratsastajana meillä on täällä Eeva Hyvösaho, hevosen selässä ja hevonen on Printtä. Ypäjän kunnallahan on perinteet niin, että Ypäjän kunta omistaa aina yhden hevosista, joka toimii nimenomaan ratsastuskoulussa. Ja Parpara on nyt tämänhetkinen kunnan hevonen. Meidän ohjaaja ja harrasteohjaaja opiskelijat ovat mukana myös todellakin kesäleirien järjestämisessä ja tuntien pidossa myöskin siellä. Tämä kaikki mahdollistaa ohjaaja-opiskelijoille monipuolisen oppimisympäristön ratsastuskoulua koulussa. Tavoitteena on, että jokainen opiskelija saa kokemusta niin lasten, nuorten kuin aikuistenkin opettamisessa sekä koulu- ja esteratsastustuntien pitämisestä. Ja tämä nimenomaan kaikki ennen siirtymistä työssäoppimisjaksolle tai työelämään. Opiskelijat tekevät omalle opetusryhmälleen kausisuunnitelman ja sen pohjalta jokaiselle tunnille tuntisuunnitelman. Opettaminen tapahtuu aina valvotusti ja opiskelija saa jokaisesta pitämästään tunnista palautteen. Ja nyt olemme siirtyneet estetunnin puolelle ja tätä estetuntia täällä opettaa Kroi 16 ryhmän opiskelija Roosa Merilahti ja hänen ryhmässä ovat ratsastamassa saman ryhmän opiskelijat Pauliina Kallio Stikkanin selässä ja tuolla juuri hyppäämässä kavalettia
sekä Julia Lintunen ypäjä Taiston selässä. Ja mainittakoon, että tämä ypeä Taisto, joka täällä juuri lähestyy estettä, tämän Taiston isähän on legendaarinen Ravi Ori Viesker, joka on siis viisikertainen Ravi kuningas. Ratsastuskoulun tuntien valvonnasta ja tämänkin esityksen valvonnasta ja suunnittelusta yhdessä opiskelijoiden kanssa vastasi Marjo Mettala. Marjo heiluttaa tuolla nurkassa. Ja näytöksen jälkeen olet tervetullut tutustumaan ratsastuskoulun opettajiin ja opetushevosiin tämän maneesin vieressä sijaitsevaan ratsastuskouluun. Ja tässä tapahtuu vielä vähän radalla pientä muutosta, jonka aikana on jälleen hyvä muistuttaa, että mitäs kaikkea teille on tänä päivänä tarjolla. Älypuhelimia, kenellä on mukana, niin tänne on piiloitettu QR-koodi, jonka takaa voit löytää yllätyspalkinnon. Ja tämän QR-koodin löytämiseksi on laitettu vihje, eli aarre on kätketty ilopillerin luokse. Täytyy sanoa, että ei sano minulle mitään, mutta yrittäkääs tämä vihje ratkaista. Ja talleista varmaan joistakin tallista tämäkin aarre sitten löytyy. Tänä päivänä kahviot ovat auki myös tässä maneesissa. Lisäksi on saatavalla keittolounasta oppilasruokalassa, kuten ratsamestarissa, ravintola ratsamestaristakin. Eri tallit ovat avoinna tutustumiselle, myöskin pajat, valjasverstas, takopaja, opiskelijoiden tila on avoinna myös. Kakkostallissa on hevosopiston siitolan ja hevostutkimuksen esittely, joka tapahtuu Luken toimesta. Hevosurheilumuseo on avoinna kello 12 ja aina kello 15 saakka. Härkätalliin voi mennä tutustumaan kello 14.15-15.30. Kruunusalissa on koulutusinfoa kello 12 eteenpäin. Ja tosiaan yhteys ja tietoisku opinnoista on auditoriossa kello 12.30 ja kello 14.15. Mainittakoon talli kolmosessa on letitys demo 13.30, jos olet kilpaileva tai aloittava kilpailija ja mietit, että millä tavalla sitä hevosta letitetään, niin sinnehän sitä kannattaa silloin suunnata katsomaan. Haimihallissa on tarjolla kärryajelua. Ja tässä mä olen...